Moro, mä pelaan tässä nyt tätä mun Travia, niin mulla on tässä jäbäysiin täällä mun liittamo sota. Rekru on Ismo Talasmo. Strategi 1 on Vade 55558. Strategi 2 on Angstara. Joo, meikäläisellä on Angstaran kautta juttu. Myös Seinähullon. Valitettavasti et pääse liittymään, haista paskahomma. Juuri näin, meikäläinen on tilastoissa täällä, se on siellä 360. Traviani on ollut pystyssä tätä serveliä muutama päivä vaan. Pitää mennä ykkössivulle ja sieltä tulee Jack Sparrow! Jack Sparrow! Rommia. Iihoi, rommia. Mulla on täällä yksi hyökkäys menossa. Se on Holvikaariin, sitten seikkailu. Sitä 2 minuuttia jäljellä nyt. Sitten on tää ryöstöretki Holvikaariin. Se on 8 minuuttia ja 20-34. Sitten mulla on joukkoja tässä kylässä 0. Mutta luonnonjoukkoja 6. Enkä taho lähettää takaisin. Mulla on tehtäviä vähän kesken täällä. Mä en oo saanut vielä varastoa tasolle 7, kun loppu resurssit kesken, niin kuin huomasitte todella tyhmästi. Se on ainut ongelma tässä pelissä, kun mitä sitten, että se on tasolla 5, se ei ole kapasitoi 400 resursseja. Tarpeeksi resursseja tänään kello 22.37. No pitää sitten pistää latautua. Me tuon Angnastaran kanssa aleta farmaamaan kyllä 00 Moonshine ja TPX27. Jos näyttää videon, niin meikäläinen tässä. Kyllä 01 Ankkalinna jäbäysi 70, silloin 87, tuolla 78. Joten ei ihan hirveästi ole vielä eroa. Sitten tossa on Davut farmattu, no voi vittu. Joo, no kumminkin. Tuossa on Skope, tuossa on Autio Keidas. 10 rottaa, 14 käärmettä, 4 karhua ja 4 tigreä. Sieltä saa aika hyvät puolustukset. Mulla on sankarikin seikkailussa, mun sankari on tämmönen muija. 7% terveyttä, sen takia vitun mainokset, vittuun siitä. Niin sen takia mä en tiedä, että niinku selviikö sitä hengessä ja vittuun siitä. Täällä on heppa. Eikö saa pois? Travian on ihan hyvä peli ja sitten mä näytän teille ilmaisen ja hyvän Travian accountin. Ensinnäkin kirjoitetaan, mennään Travi TS7, ja kirjoitetaan multijonttu. Ja salaisana on 111 kissa. Mä kirjoitan sen vielä tänne muistioon tällä hienosti. Muotoile fontti. Laki. Koko lyöt on joku tämmönen 7.2, ok. Sitten vähän isommaksi. Toimii. Sitten kun te menette tänne, niin tää on niinku tämmönen niinkusta. Raportti. Tää on vähän alussa vielä. Tehtävässä 14. Ja sitten pelatkaa ainakin toisen kylän asti. Se on pakko. Sitten täältä sillä on vielä 6 kultaa. Multijonttu. Profiili. Asetukset. Tili.
Täältä ei oikeastaan näe, että lähtiin ollaan mitään saatana uutiskirjoittaa. Kylävahti ykköseksi mä laitan itteeni. Oho. Lähetä ryöstöä, lähetä vahvistuksia, osta ja käytä kultaa, poista ja arkista viestejä. Että saatte mut pois klikkaamaan tästä ruksista. Sitten. Yleiskatsaus. Eipä täällä ole oikeastaan täällä joku tämmönen N kautta A. Juu. Mitä sitten tyks? Mä näytän tässä samanlainen vaahekin tälleen näin niikosta. Hinnat. Toho. PayPal. Kato. 100 kultaa. Nyt menen taas tälle mun salaiselle accountille, jota mä en myy teille. Kato, resuja! Jes! Jes, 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 jes! Aivan vittu hyvä. Ja kauas kestää, kun tulee takas. 23 minuuttia, paljon jäi. 6%. Eihän se säästyttänyt yhtä itseänsä siellä. 40 sekuntia. Hyökkäys. Omat hyökkäykseni. 7 nuijasoturia holvikaari. Ja holvikaarit käytiin jo putsaamassa tänään, joten puuta heinää. Ei pitäisi olla mitään hirveitä ongelmia. Sota. Valker from Olkaa sitten aktiivisia tai mut heitetään pihalle sieltä. Ui! Täydet säkit ja vuhuu! Ja. Jee!
Kiitos. Ja nyt minä voisin sammuttaa.